Vielä liittyen tähän lajiin olisi se, että saataisiin enemmän harrastajia ja kaikille sitä tanssin iloa vielä levitettyä lisää. Tehdään semmoista lounas pop-up-tapahtumaa. Mä olen Peltosen Marika Kouvolan kaupungilta ja tässä mun kanssa on Kiiskisen Kirsi tuolta Kymenlaakson liikunta ry:stä. Joo. Me tullaan teille kertomaan pikkusen tämmöisestä Kymenlaakson terveysliikuntastrategiasta ja siihen liittyvästä kuntakuntokortista. Kirsi muutamalla sanalla, miksi sinä olet täällä ja ehkä tuosta arvonnasta vielä jotain. Joo, eli me tänne Kymenlaaksoon ollaan kirjoitettu tai koottu tämmöinen terveysliikuntastrategia, maakunnallinen terveysliikuntastrategia. Se julkaistiin pari vuotta sitten. Ja nyt tämä Kuntakuntoon sivusto on tehty tästä strategian pohjalta ja se on ihan teitä kuntalaisia ajatellen tehty myös. Eli siellä te näette nyt oman kunnan osalta, miten tämä strategia esimerkiksi toteutuu teidän omassa kunnassa. Te pääsette sieltä katsomaan, minkälaisia palveluita esimerkiksi teidän omassa kunnassa liikunnan osalta on ja missä vaiheessa nämä palveluiden kehittäminen on. Ja Lisäksi tuolla tosiaan, kun meillä on koko tämä strategia kirjoitettu koko maakunnan osalta, niin te näette myös sieltä naapurikuntien osalta, niin voitte käydä halutessanne kurkkimassa vähän, että mitä esimerkiksi Kotkan kaupungille kuuluu jossain tietyssä toimenpide-ehdotuksessa. Katsotaanpa Kuntakuntoon korttia. Tosiaan löytyy osoitteesta www.kuntakuntoon.fi. Näyttää tämän näköiseltä. Nyt esitetään ihan aloitussivu. Ja kun me mennään sinne kohta sisään, niin täällä toki kerrotaan, mitä Kirsikin äsken jo kertoi, eli liittyy terveysliikuntastrategiaan. Ja Kuntakuntoon kortti on mun mielestä vähän semmoinen sähköinen checklista, että miten nyt esimerkiksi Kouvolassa nämä asiat on lähtenyt etenemään, onko niille tehty mitään vai onko ne jo hyvässä mallissa. Kuka tahansa Kuntakuntoon korttia pääsee katsomaan. Ja sitten mitä siellä on, niin siellä on tällaisilla liikennevaloilla kuvattu erilaisia toimenpideehdotuksia. Pitäisikö meidän mennä ihan sinne Kouvolan sivulle, jos me mennään, niin täällä on esimerkiksi nyt liikuntakasvatuksesta tavoitteena lasten ja kasvavien nuorten liikunnallisen elämäntavan edistäminen. Otetaan sieltä esimerkkinä tällainen toimenpideehdotus, kun liikkuva koulumalli käyttöön kaikissa kunnissa. Kouvolan osalta Inkeroisten koulun rehtori Jari Eronen on vastannut tähän liikkuva koulu-asiaan ja kertonut Kouvolan tilanteen. Liikkuva koulu on osa jokaisen koulun arkea täällä Kouvolassa. Ja senpä takia tässä liikkuvan koulun perässä on tuommoinen vihreä liikennevalo. Se tarkoittaa, että Kouvolassa tämä toimenpide on viety hyvin käytäntöön ja toimii tällä hetkellä hyvin. Jos siellä olisi perässä keltainen valo, niin kuin tuossa edellisessä kohdassa, se tarkoittaa, että tämä kyseinen toimenpide, sille on jotain jo tehty, mutta se ei vielä ihan ole käytännössä toiminnassa niin kuin me halutaan. Sitten jos siellä on punainen valo, se tarkoittaa sitä, että sille toimenpiteelle ei vielä oikein ole ehditty tehdä mitään. Tänään ajattelin vähän kertoa liikunnasta. Ja musta on hienoa, nykyisin kirjastoista saa lainattua liikuntavälineitä. Siellä on kävelysauvoja, uimahousuja ja mitä kaikkea siellä on. Itellä alkaa vapaat kohta, niin ajattelin käydä katsoa, sieltä sais ralliauton lainattua pariksi viikossa. Pääsis vähän sen. Enemmän olen itse harrastanut, nyt koittanut tätä hyötyliikuntaa. Semmoista pieniä asioita, nurmikon leikkaaminen, tosi hyvää hyötyliikuntaa, mutta sitten jotenkin tuntuisi itsekkäältä
itse ottaa siitäkin sen hyöty, niin olen jättänyt vaimolle sen omaan sitten. Ja tänään junalla tulin Tikkurilassa, hyppäsin junaa oottelin siinä, niin siinä oli semmoinen nainen 2 aika raskaan kassin kanssa, oli juna menossa ja oikein hiki valui, niin kerkesin onneksi siihen rinnalle ja näytin hänelle, että hyvin menee ja oikein kävi kateeksi, miten paljon siinä kalorilla palossa matkalla. Ja hän oikein monta kertaa yritti laittaa niitä sinne ylähyllylle sitten vielä ja se oli musta kyllä hienoa. Yksi semmoinen, mitä on koettanut välttää nyt on istuminen, koska istuminen se on uusi tämmöinen hengenvaarallinen laji. Tänään se ei ole, nyt voitte ihan olla rauhassa, mutta istuminen on niin haitallista, että pitäisi laittaa farkkuihin jo sellaiset tarrat samalla tavalla kuin tupakka-askissa, että istuminen on hengenvaarallista. Puhumattakaan sitten, että joku saattaa mennä senkin, että polttaa tupakkaa samalla kun istuu. Sen voi kyllä sanoa, että se on viimeinen kevät, jos semmoista näkee. Sitten välillä miettii, että ihminen tarvitsee sellaisia tavoitteita. Ainakin itsellä on se, että ihan sama, että vaikka olisi harjoituspäiväkirja tai jos tulokset laitetaan johonkin, mitä mitataan, niin ne kehittyy. Olen se ryhmässä mukana joku oikeastaan puoli vuotta kesti, askelmittarit miettii mukana. Ja se oli jännä. Vaikka pelkästään itselle seurattiin sitä, niin huomasi semmoinen, oli jossakin vaiheessa mittari tuli joku vika, se oli 3 päivää huollossa. Ne oli viemässä roskia, oli kierrätyspiste siinä 200 metrin päässä. Ja sinne viemässä roskia, ja tajusin jotenkin, että hetkinen, ei tästä ole mitään hyötyä. Mittari on rikki. Jäin niin kuitenkin kiinni siitä ajatuksesta, että vein kuitenkin ne roskat. Sitten tuli vielä näistä elämäntavoista, niin joitakin kuukausia sitten tein yhden elämäni hienoimmista päätöksistä, päätin lopettaa alkoholijuonnin kokonaan. Ja muutaman kuukauden aikana ihmeellisiä asioita on tapahtunut. Olen peremmäinen paremmalla tolalla ja nukun paremmin. On tullut miellyttävämpi ihminen, mulla on enemmän rahaa. Ja ehkä parasta kaikessa, niin en edes lopettanut sitä viinajuontia. Pelkkä päätös riitti. Hyvät vaikutukset on samaan. Liikkuminen kannattaa aloittaa vaikka vanhemmallakin iällä. Kun on oma ukki. Vähän päälle 80, ei ole hirveästi liikkunut aikaisemmin, mutta hän lähti vuosi sitten alkaa kävelemään. Joka päivä 3 kilometriä, satotaipaisto. Urhoollisesti on kävellyt ja nyt vasta ihan viime aikoina niin sukulaiset on ruvennut ihmettelemään, että missähän se mahtaa olla menossa. Nyt on ollut vähän kipeänä tässä viime aikoina, jätä flunssaa ja kuumetta ollut. Ja eniten ärsyttää kipeänä olemisessa se, että ei ole pystynyt urheilemaan. 3 vuotta mennyt ihan sohvalla makoillessa. Pikkuhiljaa tästä. Ja niin kuin on pieniä liikkeitä, ruokavaliota on alkanut muuttamaan. Jokunen viikko sitten jätin kaneelin kokonaan pois. Jonkun verran tietenkin, jos tulee morvapuusteja vastaan, niin niitähän ei voi välttää, niitä tulee syötyä.